Ihan mahtuu. Siis, ei kattokaa vielä vaan toi. Ihan mahtuu. Ihan järkyt. Elämykset voidaan määritellä monin eri tavoin. Pine ja Gilmore kuvaavat elämyksen henkilökohtaisella tasolla vaikuttavaksi ja mieleenpainuvaksi tapahtumaksi. Tämä määritelmä kiteyttää hyvin sitä, miten ihmiset kokevat elämykset. Elämykset ovat monille tuttuja, mutta usein arkikielessä niille ei anneta sen tarkempaa määritelmää. Elämyksiä voi olla monenlaisia ja jokaisella niistä on oma ainutlaatuinen luonteensa. Vaikka kaikki elämykset ovat kokemuksia, eivät kaikki kokemukset kuitenkaan ole elämyksiä. Elämykset syntyvät usein yhdessä asiakkaiden kanssa, mikä luo vahvempia tunnesiteitä ja syventää muistijälkiä. Räikkösen mukaan elämykset koetaan kokemuksia henkilökohtaisemmin, niiden merkitys yksilölle onkin kokemuksia syvempi. Autenttisuus viittaa siihen, että kokemus tuntuu aidolta ja todelliselta, jolloin matkailijat voivat kokea vierailemansa paikan todellisen kulttuurin ja arjen. McCannellin autenttisuuden teorian mukaan turistit ovat monesti kiinnostuneita näkemään matkakohteensa todellista elämää ja pääsemään pois turistireiteiltä yhdistyen samalla paikallisten kanssa. Opastetut kierrokset tarjoavat turisteille helpon pääsyn kohteiden syvällisempiin puoliin. Tämä tarjoaa turisteille mahdollisuuden kokea aidon tuntuisia autenttisia elämyksiä, vaikka ne saattavatkin olla osittain näyteltyjä. Tämä niin sanottu näytelty taka-alue voi luoda osittain pinnallisen vaikutelman, mutta turisteille se tarjoaa silti mahdollisuuden kokea aidon tuntuisia elämyksiä. Pohdimme, kuinka kaupallistettu arjen autenttisuus ilmenee esimerkiksi opastetuilla revontuliretkillä, kaupallisissa saunoissa sekä luonnossa liikkuessa esimerkiksi marjastaen tai sienestäen. Vaikka nämä opastetut retket eivät ehkä ole täysin spontaaneja tai luonnollisia, ne tarjoavat asiakkailleen mahdollisuuden osallistua paikallisiin aktiviteetteihin, vaikka ne olisivatkin tietyllä tavalla lavastettuja. Mikä motivoi matkailijoita kuluttamaan autenttisia kokemuksia? Paulauskoite korostaa, että matkailijat arvostavat aitouden tunnetta ja yhteyttä paikallisiin ihmisiin, mikä voi luoda erityisiä muistoja ja vahvistaa sitoutumista. Tällaiset autenttiset elämykset tarjoavat mahdollisuuden elää kuin paikallinen, mikä tekee matkasta merkityksellisemmän. Matkailijat saattavatkin valita Rovaniemellä opastetut revontuli- ja marjastusretket sen takia, että he haluavat kokea, millaista olisi elää paikallisten tavoin. Autenttisia elämyksiä kuluttavat henkilöt eivät kuitenkaan ole ainoastaan pitkän matkan kansainvälisiä turisteja. Dias Soria korostaa artikkelissaan, että myös paikalliset, jotka etsivät uusia näkökulmia omasta kotikaupungistaan, voivat kuluttaa näitä opastettuja kierroksia. Halusimmekin kuulla matkailijoiden mielipiteitä ja kokemuksia Lapin matkailun autenttisista elämyksistä ja siten laajentaa ymmärrystämme matkailijoiden motiiveista autenttisten elämysten kuluttamiseen liittyen. Haastattelimme muutamaa Beyond Arcticin revontulikierrokselle osallistuvaa matkailijaa. My name is Alyssa. So we're from Thailand. We live in Bangkok. I'm here with my parents. My name is Montse Morcate and I'm from Barcelona, Catalonia, Spain. So actually the main reason we visit Lapland is to hunt the aurora light. We want to witness this. So we haven't been in the Lapland before. This is my first time. I came here because I was participating in a conference in Helsinki and I took 3 days off, so I thought it was a good idea to finish my trip. Yes, of course. So I think it's easier nowadays to try to find something more authentic. Versus in the past when we travel, it's limited, information. We might not be able to find, that type of experience. I would say yes, but probably this trip is not a good example because it was like trying to catch up, like doing as many things as I could in 3 days, so you don't really get to know. But as I said, the first part of my trip, I really could get in contact with Finnish people and we exchanged ideas. So I think it was more like a real experience. Maybe not touristic, but it was a good way to meet Finnish people. I think to learn about the culture, about the name
nature, about how certain countries. Yeah, I think without trying to experience something authentic is similar anywhere you go, right? Yeah. So it's unique to the place, I would say. Yep. There are things that it's difficult to do it on your own. I mean, if I was here for a longer time, probably spend more days in the nature or things like this, but I choose this particular experience because in a few hours you get to know different places, and it's easier because you go with a professional that knows the territory, so I think it's a good option. I think we tried the sauna. We didn't do some very picking. I mean, we just see other people picking. We are doing aurora hunting tonight. Hopefully, we see something. Fishing, I want to do that, but I think my parents wouldn't be able to, withstand the cold weather for that long. And then the bonfire, the barbecue, in the Lapis hut. Yeah, we try that. Well, I already went to a Finnish sauna, which is like a must, you have to do, and I would like to go to the forest, but maybe just like an easy trail and to get in touch with, the trees and something like very simple. We just hope we can see it with our eyes, so we tried 2 nights already, so we see some fainted yellow lights. Everything they can show me, it's fine. I mean, it's more like the experience going out by night with someone that knows the territory and hopefully to see something, but it's not that I have my dream is not to watch the northern lights or anything like this. If I can watch it, I will be happy, of course. Tämän jälkeen haastattelemamme kansainväliset matkailijat suuntasivat revontuliretkelle toivoen löytävänsä autenttisia kokemuksia, jotka rikastuttavat heidän matkakokemustaan. Sinä iltana taivaalla leimusi maagiset revontulet ja matkailijoiden toiveet kävivät toteen. Olemme nähneet, kuinka turistit etsivät kokemuksia, jotka tuntuvat aidolta ja autenttiselta. Sellaisia hetkiä, jotka vievät heidät lähemmäs paikallista kulttuuria ja luontoa. Tämä aitouden kaipuu ei kuitenkaan ole ainoastaan kansainvälisten turistien ilmiö, sillä myös paikalliset asukkaat hakevat uusia näkökulmia omasta arjestaan ja osallistuvat opastetuille kierroksille kokeakseen kotiseutunsa eri tavalla. Opastetut marjastus- ja sienestysretket, revontuliretket sekä kaupalliset saunaelämykset tarjoavat molemmille ryhmille mahdollisuuden osallistua ja kokea paikallisia tapoja, vaikka ne olisivatkin osittain lavastettuja. Elämysten kaupallistaminen saattaa joissain tapauksissa vähentää tapahtuman spontaaniutta tai luonnollisuutta, mutta se ei poista kokemusten tai elämysten arvoa. Päinvastoin nämä kokemukset ja elämykset voivat synnyttää unohtumattomia hetkiä, jotka jäävät pitkäksi aikaa matkailijoiden ja paikallisten mieleen. Olipa kyseessä revontulien taianomaisuus tai hetki suomalaisessa saunassa, autenttisten elämysten tavoittelu yhdistää ihmisiä ja antaa heille mahdollisuuden kokea jotain syvällistä ja ainutlaatuista.